Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Lentostory-videon pariin. Tällä videolla käsitellään lentokoneen polttoainejärjestelmää. Ja käytetään tällä videolla esimerkkinä tuota mun nykyistä työkalua eli Airbus 320. Eli minkälainen polttoainejärjestelmä lenskarissa on ja miten se toimii. Mennään asiaan. Viime videolla kävin läpi työpäivän alkuvalmisteluja, lennonvalmisteluja, mitä siellä käytännössä siis tehdään siellä töissä, ja siellä lennonvalmistelu huipentuu siihen polttoainemäärän ja sen tankkausmäärän päättämiseen, paljonko me kyseiselle lennolle sitä polttoainetta sitten tilataan. Sitten kun me siirrytään sinne lentokoneelle, niin yleensä siinä vaiheessa jo se tankkaus on jo käynnissä, jopa valmis siinä vaiheessa. Tuommoisen Airbus 320 tankkaaminen niin 0-100 niin kestää semmoinen parikymmentä minuuttia. Lentokoneen tankita ei ole tyhjät, vaan edelliseltä lennolta on yleensä jäänyt semmoinen 2500-3000 kiloa sinne pohjille. Ja siihen päälle sitten niin tankkaa sen verran, että se kokonaispolttoainemäärä on se, mitä me sitten halutaan, ja lähdetään siitä sitten ilmailemaan. Käytännössä niin polttoainetankkausta tehdään kahdella eri tavalla. Se, mitä Helsingissä tehdään esimerkiksi, niin tulee ihan polttoaineauto, tankkiauto siihen lentokoneen viereen alkaa tankkaamaan. Simple as that. Mutta esimerkiksi Frankfurtissa, niin Frankfurtin kentällä on sinne asematason alle, maan alle tehty isot johdotukset, missä polttoaine kulkee. Siellä on putket siellä asematason alla, ja yhden tämmöisen lentokoneparkin vieressä on sitten maassa niin reikä ja venttiili, ja tämmöinen pumppuauto tulee sitten koneen vierelle ja toimii tavallaan pumppuna, eli pumppaa sieltä maan alta letkusta olevaa sitten polttoainetta tämän pumppuauton kautta sitten lentokoneeseen. Se on hyvin yleinen isoilla kentillä. Etu siinä on se, että tämmöisen tankkiauton pitää me ajaa sitten jonnekin muualle taas niin kuin tankkaamaan se iso säiliö, niin tämmöinen pumppuauto voi mennä sitten koneelta toiselle, koska sitä lentokonepolttoainetta on siellä maan alla saatavissa sitten ehtymättömästi. Ja tämmöinen järjestely vie myöskin huomattavasti vähemmän tilaa siellä hyvin ahtaalla asematasolla. Ja lentokoneen polttoaine käytetään siis lentokerosiinia, Jet A1-merkkistä lentokonekerosiinia. Muualla maailmassa voidaan käyttää Jet A:ta, ja on Jet B:täkin olemassa, mutta tämmöinen yleinen on sitten Jet A1, mitä käytetään. Ja niin kuin mainitsin, niin tässä videolla käytetään esimerkkinä Airbus 320. Muitakin versioita tietenkin on eri lentokoneilla, on erinäköisiä polttoainetankkijärjestelyjä ja ratkaisuja, mutta nyt esimerkinomaisesti niin 320. Eli tässä niin sanotussa pikkubussissa niin on keskitankki, se on siellä siipien välissä, siellä lentokoneen mahassa niin sanotusti etu- ja takaruuman välissä, niin siellä on keskitankki, ja sitten molemmissa siivissä on kaksi tankkia, on sisempi siipitankki, se on se kaikista suurin tankki, mitä lenskarissa on, ja sitten siiven kärissä on ulommat siipitankit. Ja nyt kun lentokonetta aletaan tankkaamaan, niin ensimmäisenä niin automatiikka hoitaa tämän, ja ne siiven kärjessä olevat ulommat siipitankit tankataan ensimmäisenä täyteen. Sitten kun ne on täynnä, niin sen jälkeen tulee nämä sisemmät siipitankit, ne varsinaiset isot siipitankit. Ja sitten jos tarvitaan vielä niin kuin enemmän sitä polttoainetta, niin sitten sinne keskitankkiin laitetaan sitä poltsikkaa. Airbus 320 koneperheeseen on saatavilla sitten myöskin tämmöisiä ACT-tankkeja. Ja jotkut lentoyhtiöt on päättänyt lentokaupasta ostaessaan lentokoneita, niin asennuttaa tämmöiset ACT-tankit, ja tämä on sitten Additional Center Tank, tulee tämä lyhenne, eli käytännössä yksi tämmöinen ruumassa oleva matkalaukkukontti, niin sen tilalle laitetaan sitten tämmöinen vastaavan kokoinen niin keskitankki, lisää polttoainesäiliö sinne, ja niitä pystytään asentamaan jälkikäteen ja ottamaan pois. Se on tietty pieni homma, mutta mekaanikot pystyy sen tekemään niin kuin myöskin jälkikäteen, ja tällä tavalla saadaan luonnollisesti sitä lisää rangea, eli sitä kantamaa lentokoneelle, riippuen tietenkin, että mitä operaatiota kyseinen lentoyhtiö sitten haluaa harjoittaa. Ja polttoainemäärä niin meille ohjaajille niin on täällä Euroopassa, niin kilot on se, mitä me halutaan sinne tilata, ja kilot on semmoista, mitä me katsotaan.
ja tuossa näkyy taulukossa suurin piirtein, että mitä se kiloina on syönyt. 320 versio, mikä Discovery-lansilla on, niin pikkusen vajaa 19 tonnia menee sinne sitten polttoainetta. Meillä ei ole noita lisätankkeja missään meidän 320 käytössä. No sitten kun me lähdetään ilmailemaan, niin ensimmäiseksi kulutetaan sitten käänteisessä järjestyksessä se polttoaine. Eli ensimmäiseksi kulutetaan keskitankki tyhjäksi. Sen jälkeen aletaan kuluttamaan sisemmistä siipitankeista sitä polttoainetta niin pitkään, että siipitankeissa on jäljellä 750 kiloa per puoli siis, niin polttoainetta, niin sitten automatiikka avaa venttiilin ja sieltä ulommasta siipitankista alkaa sitten polttoaine virtaamaan sinne sisempään siipitankkiin. Ja tämä järjestys on tärkeä sen takia, että ilmassa ollessaan, niin Airbus 320:ssä siellä ulommat siipitankit, niin niiden tuoma polttoainemassa luo semmoista vakautta siipiin. Siivethän on elastisia ja ilmassa lentäessä niin koneen siivet liikkuu vähän ylös ja alas riippuen siitä rasituksesta, turbulenssista ja ilmavirrasta. Ne liikkuu pikkusen, niiden pitää pystyä liikkumaan. Ja lentokoneilla on tämmöinen ominaisuus kuin flutteri, mitä halutaan välttää. Eli tarkoittaa, että kun lentokone menee tarpeeksi lujaa, niin aerodynaamiset voimat alkaa vaikuttaa silleen, että siiven kärki alkaa tavallaan väpättämään. Kone menee niin sanotusti flutteriin ja se on sitten rakenteille hyvin vaarallista ja sitä halutaan välttää ja sen takia on olemassa tietyt operointinopeudet, mitä pitää kunnioittaa. Niin sitten lisätään sinne siiven kärkiin sitä massaa ja se massa kulutetaan kaikista viimeisimpänä, niin se vähentää tämmöistä flutterointiominaisuutta sitten 320 bussissa ja sen takia tänne on tehty tämmöiset ulommat siipisäiliöt ja siellä oleva polttoaine kulutetaan sitten viimeisenä pois. Eli minua huomattavasti fiksummat ihmiset on tämmöisen niin kuin rakennelman tuohon pikkubussiin rakentaneet ja se on, siitä annetaan propsit heille. Nykyisin 320 Airbusissa on 6 polttoainepumppua. Mä teen näin pumppua, koska siellä on 4 pumppua. 2 per kumpikin sisempi siipitankki ja sitten keskitankissa on aikaisemmissa vanhemmissa busseissa ollut, mutta nykyisin nämä keskitankin pumput on korvattu venttiileillä. Eli käytännössä miten se toimii on, että sisemmistä siipitankeista johdetaan polttoainetta venttiilin läpi keskitankkiin ja takaisin sisempiin siipitankkeihin ja tämä polttoainevirtaus saa aikaan imun ja se imee sieltä keskitankista polttoainetta sinne sisempiin siipitankkeihin ja sitä kautta se keskitankki sitten tyhjenee. Polttoaineen varsinainen syöttö moottoreihin tapahtuu sisempien siipitankkien 2 toisistaan riippumattomalla polttoainepumpulla. Eli ensin keskitankin polttoaine siirtyy sinne sisempään siipitankkiin, sisempi siipitankki sen jälkeen tyhjenee noin 750 kiloa asti ja sitten ulommasta siipitankista siirtyy polttoaine sinne sisempään siipitankkiin. Tässä järjestyksessä kulutetaan sitä polttoainetta. Jos olisi noita lisäkeskitankkeja, niin ne kulutetaan kaikista ensimmäisenä tyhjäksi. Sitä polttoainetta siirretään vaan koko ajan niin kuin tankista toiseen. Joissakin lentokoneissa on olemassa myöskin pyrstössä niin lisätankki. Ja sitä on aiemmin käytetty esimerkiksi laajarunkokoneissa niin tasapainottamaan, eli lennon aikana on voitu pumpata sinne pyrstöön niin polttoainetta, jotta se lentokoneen massakeskiö olisi optimi ja sitä kautta saataisiin parempaa kantavuutta, kone lentäisi pidemmälle, koska se olisi tavallaan tasapainonsa ansiosta niin kuin optimiasennossa ja sitten olisi vähemmän vastusta, niin tämmöisiäkin ratkaisuja maailmalla siis on. Ja jos lenskarin polttoainetankki niin tankataan niin kuin ihan piripintaan täyteen, niin 320 bussissa siinä on noin 2% vara lämpölaajenemiselle asematasolla, jos on kuuma, niin kuin monesti kesällä on, ja tankataan piripintaan, niin 2% se voi vielä lämpölaajeta se polttoaine ennen kuin se alkaa sitten ylivuotoventtiilistä niin tursuamaan asematasolle. Niin se on otettu huomioon tässä koneen rakenteessa ja järjestelmässä. Mutta sitten kun ollaan ilmassa, niin asia, mitä pitää huomioida meidän lentäjien toimesta, on polttoaineen lämpötila. Tuolla ylhäällä, kun lennetään 11-12 kilometrissä, niin siellä voi olla helpostikin niin semmoinen 70 astetta pakkasta. Ja tämä on yksi asia, mitä me seurataan. Ja esimerkiksi tässä näkyy hyvin, että ulommissa siipitankeissa alkaa polttoaine olemaan tuolla pakkasen puolella jopa miinus 34-36 astetta. Ja Jetti A1 on
noin suurin piirtein niin miinus 43 astetta pakkasta kestää se polttoaine. Jos se menee sen kylmemmäksi, niin se alkaa vähän niin kuin kohmettumaan ja hyytelöitymään, mikä aiheuttaa sitten tukoksia polttoainevirtaukseen ja sinne polttoainepumppuihin tukoksia ja moottorit voi sammua. Airbus 320 sitten tämän estämiseksi on luonnollisesti varoitusjärjestelmät, jos polttoaineen lämpötila menee liian alhaiseksi, niin siitä tulee meille lentäjille jo varoitus. Me luonnollisesti sen lennon aikana seurataan sitä, se kuuluu meidän työhön, että me aina vilkaistaan, että okei, paljonko se lämpötila siellä on ja mitä pidempi lento on. Meidän tapauksessa vaikka Kanarian saaret, se pikkusen vajaa 5 tuntia, niin siellä ihan loppuvaiheessa, ennen kuin lähdetään tulee alaspäin, niin silloinhan se polttoaine on siellä kylmimmillään. Meidän pitää tätä seurata. Bussi on tehnyt tähän myöskin järjestelmän, että sisemmästä polttoainetankista menee korkeapainepumpulla niin kylmää polttoainetta moottorin pohjassa olevalle IDG-lämmön vaihtimelle. IDG on siis käytännössä niin lentokoneen moottorissa oleva generaattori, joka ottaa tehonsa siitä moottorista alennusvaihteistolla, apulaitevaihteistolla ja alkaa tuottamaan moottorista niin sähköä lentokoneen eri järjestelmille, eli siis sähkögeneraattori näin yksinkertaistettuna. Tämän sähkögeneraattorin pyöreville osille tarvitaan sitten voiteluaineeksi öljyä, ja tässä näkee hyvin, että se öljyn lämpötila suurin piirtein siellä IDG:ssä pyörii siinä 85-90 celsiusasteen välillä, jotta tämä IDG:n öljy ei sitten kuumene liikaa, niin sitä pitää jäähdyttää, ja näppärästi tämmöistä jäähdyttävää ainetta löytyy sitten siivistä tankit täynnä, niin tätä hyvin kylmää polttoainetta johdetaan korkeapumpulla sinne IDG:hen ja tämmöisen lämmön vaihtimen avulla, niin se öljyn lämpötila pienenee, koska kylmä polttoaine saa sen lämpöenergian vetämänsä itsensä ja sitten sitä kautta niin kylmä polttoaine lämpenee ja tämä lämmitetty polttoaine johdetaan sitten ulompiin siipitankkeihin, koska siellä se kaikista kylmin polttoaine on, ja sitä kautta niin lämmitetään sitä ulompien siipitankkien polttoainetta ottamalla se tavallaan hukkalämpö hyötykäyttöön. Eli win-win. Tässäkin on insinöörit hattu pois päästä, niin hienosti ratkaisee tämmöiset kaksi potentiaalista niin haastetta lentokoneen järjestelmissä. No mitä sitten, jos tulee erinäköisiä ongelmia? No tässäkin on niin kuin lentokoneen muissakin järjestelmissä niin useita tavallaan varakerroksia, varajärjestelmiä, eli molemmille moottoreille on 2 polttoainepumppua kummassakin siipitankissa ja jos toinen rikkoontuu, ei aiheuta mitään paniikkia, yhdellä pumpulla niin voidaan jatkaa normaalia operointia. Tietenkin kun tullaan maahan, niin sitten pitää pumppu korjata, mutta lentoa voidaan turvallisesti jatkaa. Sitten jos menee molemmat pumput rikki, niin se moottorin pyöriminen tai se moottorin käynti, niin sehän aiheuttaa siellä putkistossa niin imun, niin se imee jonkun verran sitä polttoainetta, eli se ei välttämättä siihen sammu saman tien, jos molemmat pumput menee rikki, plus että Airbusissa niin se siiven alla on se moottori, niin siinä on myöskin semmoinen tämmöinen ystävä kuin painovoima, mikä tuo sitä polttoainetta sitten moottorille. Eli jos molemmat pumput menisi rikki, niin se ei välttämättä tarkoita, että moottori sammuisi. Ja jos sammuu, niin sekään ei ole niin fataali, koska lentokoneet suunnitellaan lentämään myöskin yhdellä moottorilla. Ja jos yksi moottori sammuu, sitten jostain syystä sammutetaan tai tulee moottorivaurio ja niin päin pois, niin myöskin lentokoneessa on ristiinsyöttö. Molemmista tankeista voidaan syöttää ristiin moottoreita tai molemmista tankeista yhtä moottoria. Eli tämäkin variaatioita löytyy sitten. Ja tämähän on tarkoitettu sitä varten, että voidaan sitten niin kuin lievemmissä tapauksissa jatkaa lentoa määränpäähän tai sitten kääntyä takaisin kotikentälle, koska siellä on se huolto. Tai sitten jos alkaa olemaan vähän vakavampi paikka, niin pystytään lentämään vielä sen verran, että päästään lähimmälle varakentälle laskuun. Airbus 320 keskitankin alapuolelle on sijoitettu ilmastointipäkit, eli 2 päkkiä, näiden ammattinimikin on siis back, jotka vastaa koneen paineistuksesta ja ilmastoinnista. Nämä päkit kuumenee käytössä ja koska ne on sijoitettu siihen keskitankin välittömään läheisyyteen, niin se aiheuttaa siihen, että keskitankissa oleva polttoaine lämpenee. Se voi aiheuttaa mahdollisen tämmöisen niin kuin syttymisvaaran. Vaara on hyvin, hyvin minimaalinen, mutta jotta otetaan tämä mahdollisuus huomioon
ja pienennetään sitä riskiä, niin Airbusin insinöörit on kehittänyt tämmöisen inertointijärjestelmän, eli käytännössä niin moottoreista otetaan puristettua ilmaa, mikä menee siis näille päkeille ja sitä kautta sitten ilmastointiin ja painistuksen kabiiniin, niin osa tästä ilmasta johdetaan tänne keskitankkiin, mutta siinä välissä on inertointi. Ja inertointi tarkoittaa sitä, että tänne keskitankkiin niin tuleva ilma on niin sanotusti happiköyhää. Normaalissa hengitysilmassa, mitä me hengitetään täällä maapallolla, niin 21% siitä ilmasta on happea, niin tänne keskitankkiin lisätään sitten typpeä, jolloin sen hapen prosentuaalinen määrä pienenee ja se on noin 12%. Tarkoittaa siis sitä, että nämä olosuhteet mahdolliselle polttoaineen syttymiselle niin on huomattavasti pienemmät, koska siellä on sitä palaamiseen tarvittavaa happea niin vähemmän kuin normaalissa hengitysilmassa, noin 12%. Sinne siis lisätään typpeä, että tämä hapen määrä pienenee prosentuaalisesti. Mun mielestä hieno ratkaisu ja tällä saadaan lisättyä lentoturvallisuutta. Siipitankeissa tätä ongelmaa ei ole, koska siipitankkien polttoaine on sitten luonnostaan johtuen sit sijoittelusta niin äärettömän kylmää ja sitä kautta riskiä tämmöiselle niin kuin syttymiselle ei ole. Ja tämä inertointijärjestelmä toimii täysin automaattisesti ohjaamossa, ei ole yhtään nappia siihen, sitä varten, vaan se lähtee käyntiin automaattisesti, kun moottorit käynnistetään ja sammuu, kun moottorit sitten sammutetaan. Mutta siinäpä tämänkertainen lentostori polttoainejärjestelmästä. Laita kommentteihin kysymyksiä, jos niitä ilmenee, ja videoehdotuksia otetaan vastaan, niitä on muutamia hienoja ehdotuksia tullut myöskin tuolta Instagramin kautta, ja niitä onkin tulossa sitten ehdotuksiin vastata, ja niitä on tulossa uusilla videoaiheilla, niin vastauksia teidän kysymyksiin. Kiitos, kun tsekkasit tämän videon loppuun asti. Palataan taas asiaan. Morjens!